Morjesta vaan. Mitä nyt tässä oikeastaan jo pitemmän aikaa vähän koittaa saada katsastushommaa kuvailtuu. Ja no yksi mitä paljon kysellään on toi perävaunun katsastus, että mitä siinä oikein tehdään, ja nyt tarjoutui tämmönen oiva mahdollisuus vähän kattoo, että miten niitä kärryjä katsastellaan. Ja tässä olisi meillä tämmönen 88 vuoden uumea hevoskuljetuskärry, ja voitaisiin vähän yhdessä katsoa, että mitä se on syönyt ja samalla vähän, että mitä niistä kärryistä sitten täällä leimalla ihmetellään. Mennään katsomaan. No niin, katsotaan ekana noi jarrut. Kärryssähän on tollanen työntöjarru, mikä me sitten testataan tämmöisellä raudalla, millä saadaan toi työntöjarru sitten puristettua kasaan. Käsijarru vielä pois. Helpottaa vähän hommaa. Nyt pitäis liikkua. Joo. 33% oli ero. Näissähän on kärryissä samat rajat kuin autoissakin, eli sinne alle 30 pitäisi mennä, mutta kokeillaan vielä uudestaan. Noniin, nythän se meni jo 10 pinnaa eroa. Kokeillaan vielä toi seisontajarru puoli. Sieltä laahaa. Voisin laittaa sen kässärin päälle. Hyökkää päälle tuo auto. Joo, oikein hyvä. Voisin vielä tosta näyttää työntöjarru, miten se toimii. Pystyköhän se tosta. Eli tuosta löytyy taas se käsijarru. Tuosta löytyy työntöjarru. Tässähän on vielä sit sellainen, että toi liikevara, siihen täytyisi vähintään 1/4 jäädä liikematkaa, mutta tää alkaa tuossa jo puolessa välissä suunnilleen ottamaan aika hyvin.
Nyt ei ole mitään. Sitten peruutellaan tuohon nosturille seuraavaksi. No niin, kärry saatiin sorvattua tuohon nosturille ja no valot tossa kiersi läpitte. Siellä muuten näyttäisi kaikki pelaavan paitsi noin oikean puolen sekä etu- että takavalo. Niin meinasin tästä vielä tämmöisellä testerillä nyt testata, että jos sitten tuo auton päässä vika, kun epäilys, kun nyt on sekä etu- että takavalo samalta puolen pimeänä, että siellä voisi olla sitten vaan yhteys poikki. Tällä se nyt pystytään vielä sitten varmistamaan ja näyttäisi, että siellä sekä vasen että oikea parkkipiiri on toiminnassa, eli oletetaan, että auton päässä on tässä kohtaa vika. Yes. Sitten nostellaan seuraavaksi kärryä tuosta ylös. Sitten on saatu täällä tää yhdistelmä katkaistua ja nostetaan seuraavaksi sitten ylös. Täältä voitais eka katsoa toi pohjalevyn kunto. On näissä monesti vaneria ja vanhemmiten monesti vähän saattaa sitten lahota. Varsinkin heppakärryssä ihan hyvinkin oleellinen tarkastaa. Toki nyt kaikissa muissa perävaunuissa olisi toivottavaa, että se kuorma pysyisi siellä kärryn sisäpuolella. Se näytti hyvältä. Tää on varmaan joskus kyllä uusittu. Runkokin näyttää kyllä ikäisekseen poikkeuksellisen hyvältä, että kärryllä taitaa olla kuitenkin 30 vuotta, ellei ylikin jo ikää, niin siihen nähden niin on kyllä aika siistinä pysy. Joo, sit voitais ottaa tuo akseli tuosta ilmaa. Noin, ja tarkastetaan toi akseli sieltä mahdollisesti pyörän tuennan välyksen. Pyörän laakeri. Kuppas hyvältä.
Tässähän tää oikeastaan alkas oleen, että tehdään paperi kuntoon, niin pääsee heppa taas liikkumaan sitten. Tässä tää kärryn katsastus tälleen lyhykäisyydessä. Aika lailla samat kohteet, sieltä pyritään katsoa tosiaan mitä autostakin sitten soveltuvin osin. Ja semmonen homma tänään. Näihin kuviin ja tunnelmiin ja se on moro.